Tervetuloa uudelle videolle! Tänään on hyvä päivä, nimittäin tänään grillataan karitsan paahtopaistia. Ja en kyllä tästä muista, että onko koskaan edes syönyt karitsan paahtopaistia. Joten nyt menee ihan neitsyt sitten kokonaisuudessaan. Mutta ei siinä. Minä pistin ne eilen pieneen marinaadiin. Ne on yö yli siellä nyt ollut. Ja tänään mulla on tuolla grilli kuumana, niin paistetaan kovalla lämmöllä siinä tai kohtuu kovalla lämmöllä pintaa. Ja sitten kypsennetään sinne jonnekin vähän päälle 50, katsotaan miten se nyt menee ja sitten herkutellaan. Laitetaan siihen kylkeen vähän kermaperunaa, mulla itse asiassa onkin tuolla uunissa jo kermaperunat tekeytymässä ja sitten joku semmonen kermaviilidippi siihen, niin eiköhän siitä tule oikein hyvän näköinen annos. Mutta pidemmittä puheitta, mennään videon kimppuun, mennään katsomaan miten mä eilen tein sen marinaadin ja sitten lähdetään kastikkeiden kautta paistamaan. Tää on nopea video, kohta ollaan syömässä. Let's go! No niin, eli siinäpä se karitsan paahtopaistia, vähän vajaa 800 grammaa ja sille marinaadi. Aloitetaan vaikka tämmöisellä jätti-isolla yksykyntisellä valkosipulilla. Näin, ja raastetaanpa se valkosipuli sinne kunnon kasa. Sitten laitetaan vähän öljyä, pannaan oliiviöljy loppu, niin sitten pannaan vielä ihan jotain perusneutraalia öljyä vaan. Noin. Sitten tietysti pippuria kunnolla. Ja suolaa tietysti, pari pientä kourallista, hyvää suolaa, hyvä olla. Sitten vähän timjamia, tommonen kourallinen sinne vaan. Lähdetään vähän korianteria jauhettuna. Ja tehdään tämmönen, pannaan vähän chipotlea, ei panna paljon. Noin. Sitten vaan sotketaan tämä tahna, katsotaan minkälainen tästä tulee. Aika hyvän näköinen maustetahna. Vaan otetaan marinointipussi tuohon, avataan nämä lihat, katsotaan minkälaisia ne on. Tämmöisiä ihania pikkusia nyyttejä. Joo, nämä näyttää ihan kivoille. Pitäisikö me ihan vähän näitä, tässä on jotain selkeästi vähän kalvon tynkää, niin toi pois. Muuten näyttää ihan hyvälle. Otetaan tuosta vielä pikkuinen. Noin, tähän näyttää hyvälle. Noin. No niin, sittenpä vaan. Pitäisikö meidän vähän sen hierasta jo tässä pöydällä sitä marinaadia tuohon pintaan ja sitten pannaan vielä tuonne pussiin sitä, niin saadaan kunnolla. Eli mitäs meillä tässä oli? Paljon valkosipulia, öljyä, suolaa, pippuria, timjamia, sitten korianterijauhettua ja chipotlea. Joo, no ihan hyvän kuulonen. Ihan hyvän kuulosen tein nyt kyllä, vaikka itse näin sanonkin. Sitä oli paljon sitä valkosipulia ja sen kyllä pystyy tässä hyvin haistamaan. Ja nämähän menee nyt sitten yö yli tuohon pussiin marinaadiin, no siellä on kalvoa. Ei voi mitään, joissain palasissa on jotain. Mutta jos nämä menee yö yli jääkaappiin marinoitumaan ja huomenna sitten grillataan. Huomenna grillataan sitten hyvät pinnat ja tuonne vaan tämä loppusörsselikin. Sinnepä niin. Näin. Joo. Hyvä. Siinäpä se. Huomenna jatkuu. Okei, eli sitten tehtäisiin tämmönen kermaviilipohjainen dippi. Katsotaan mitä tästä tulee. Tää nyt on ihan taas päästä keksittyä. Jos laitetaan toi kermaviili tuohon. Sitten laitetaan, mulla on tämmönen jämää tämmöstä dippimiksiä, valkosipulidippimiksiä, niin kokeillaan jos tämmöstä laitettaisiin. Tätä ei ehkä ole kuin puoli pussia tai alle. No on siinä on noin puoli pussia. No joo, en tiedä. Joku vajaa puoli pussia. Laitetaan ne sinne. Sitten se hetkeksi sivuun. Sitten pihalta kävi hakemassa ruohosipulia. Niin sitä vähän sen tuosta. Ai että näistä tulee jo näistä pelkästään hyvää tuoksu. Tää ruohosipuli on kyllä hurjaa, koska sitä oli jäänyt vähän tonne takapihalle viime vuodesta. Niin se lähti ihan itsestään kasvamaan ja siitä on kasvanut ihan sairaspuska siellä. No sehän käy, koska nyt voidaan tätä sitten käyttää. Kaikki vaan tänne. Sitten laitetaan sinne vähän kurkkua. Pannaan ihan pieneksi toi kurkku. Ja nääkin vaan tuonne. Sitten vähän sekoitellaan. Sitten vähän suolaa. Vähän pippuria. Vähän kuivattua minttua. Ja kuivattua korianterin lehteä. Nämä molemmathan olisi varmaan ollut parempia tuoreena, mutta eipä nyt oo, niin pannaan purkista kuivaa. Kyllä toi minttu ainakin täällä makua antaa. Ja maistetaan vähän se
Joo. Erittäin raikas. Se on toi kermaviili. Joo, kyllä sieltä pystyy mintu maistamaan ja kurkuraikkauden. Ja hirveä valkosipuli tässä nyt ei oo, että on se siellä taustalla vähän sen kun maistelee. Joo, eiköhän siitä oikein hyvää tule. Pikkusen enemmän kuin olisi ollut sitä dippiä vielä, niin olisi tullut ehkä vielä aavistuksen parempi, mutta mennään tällä. Sitten voitaisiin kurkata, miltä tämä liha näyttää. Vähän on jostain fuskannut, niin ihan hyvä, että on ollut lautanen. Eikä nimittäin ihan vähän, toi ainakin oli ihan öljyssä, ei se haittaa. Joo, tuoksu on sairaan hyvä. Nyt on hyvä marinaadi. Sitten vaan kaikkiin tämmönen mittari kiinni. Täällä on vähän eri kokoista. Tämä on esim. Tosi ohut. Veikkaan, että tässä ei kestä kauaa. Näissä mittareissa ne on siitä hyviä, että näissä on monta sensoria on siellä kädessä ja sitten on vähän tuolla matkan varrella. Niin ei ole ihan niin väliä, että osuuko se ihan se kärki just siihen paksuimpaan kohtaan, niin kuin aina sanotaan. Joo, on kyllä todella erilaisia lihapaloja, että osa on paksumpia ja osa ohuempia. Ja sitten tuossa oli selkeästi joku kalvo, mikä piti puhkaista tai joku sellainen. Ja sitten toi oli tosi pehmeätä lihaa ja toinen on vähän paksumpaa. Ja katsotaan minkälaisia nämä on syö, mutta tuoksu on ainakin sika hyvä. Että marinaadi tuntuisi osua aika. Ainakin tuoksujen perusteella on osunut kohille. Paljonhan me laitettiin siihen valkosipulia, niin eipä se mikä ihme on. Tuoksuu herkulle. Näin, tuo on selkeästi pieni, niin se on hyvä, että jokaisen on nyt oma mittari. Sitten mulla on vähän tässä parsaa. Ei kai siinä sen enempää. Niille vaan öljytystä tuosta. Ja näin, siirretään tähän. Mä tämmöiset terästarjottimet tai mitä onkaan, niin on paljon parempia viedä tuonne ulos kuin tuommoisia keraamisia lautasia. Niin kermoperunat on tosiaan uunissa. Ei mitään, sittenpä vaan mennäpä grillaamaan. Me eka näitä. Se voisi olla ihan hyvä. Jahas, yksi menetettiin. Hetkeksi panna tätä vähän pienemmälle. Okei, purkataan. Okei, joo, hyvä. Nyt on oikea aika kääntää. Oho. Kääntää tälleen. Joo. Oho, siinäpä on kuuma. Ei, me menetetään taas yksi. 2. Oi perse. Ei. Oho, on se vähän liian kuuma. No ei, kai siinä kai menelihat laitetaan siihen. Joo, otetaan ensimmäistä käännöstä. Joo. Joo, antapa olla. Vaan kantta. Laitetaan hetkeksi kiinni. Katsotaanpa lämpöjä. Pienin on 35 ja olisiko paksu on sitten vasta 23. Suurta vaihtelua. Onneksi on mittari. Nyt päällä on hyvänäköistä pintaa. No, todellakin. Katsellaan taas vähän. Taas vähän noin. Ui. Oi, minkä näköistä pintaa. Hyvää tulla. Hyvän näköinen. Folioon.
Muita jatketaan vielä. Sitten olisi tämä on valmis. Ja tuo. Anna sitä paksun ihan tuonne epäsuoralle loppuun. Ja viimeinen on valmis. Sitten pikainen puhdistus. Valmis. No niin, ja sitten onkin tullut parraossulle vuoro, eli ei kun vaan maistelemaan. Ja tässä vielä tämä lihaa ja tosiaan parsaa. Parsasta en tiedä, ne vähän oppi tolleen oikein kunnolla väriä tuommoista leopardikuvioon, mutta eiköhän ne ole hyviä. Ja sillä välin kun tuolla paistelin, niin nämä perunat vähän kärähti täällä ja tuli yli tuosta vuosta, mutta ei se mitään, eiköhän nekin ole hyviä. Mutta liha on pääasiassa, joten otetaanpa siitä pikku testiin. Ja mä tosiaan otin siinä noin 50 ulos ja ne jonkun 6 astetta olisiko ollut, 7 astetta ehkä noussut. Eli siellä vähän 6-5 toisella puolella. Jos me tästä tuosta keskeltä tämmönen, niin kyllä. Kyllä. Hyvä on. Ui. Hyvän näköistä on. Kerta kaikkiaan. Ja hyvät pinnat tuli. Mutta otetaanpas tuosta tuommoinen, että kuola oikein valluu. Siinäpä vaan testipala. Katsotaan miltä maistuu. Joo. On hyvä. Ai että. Kerta kaikkiaan. Hyvä suola. Ja ei ole liikaa mausteita pinnassa missään nimessä. Semmoinen hyvä. Erittäin hyvä. Aika hento maku tässä lihassa. Mutta on hyvä ja on sikamehevä. Jeestas on hyvä. Nyt oikeesti ihan niinku, vähän parsaa. Parsa jää jalkoihin, ei maahan mitään, koska liha on niin sairaan hyvää. Mutta ei mitään. Teen toistekin. Minä jään tänne herkuttelemaan. Tilaa kanava, kaikkea muuta hyvää, grillailla lisää, onko kesä parhaimmillaan, niin ei kun vaan tykitellään. Yes! Ja tykitä sitä tykkään nappia ja kaikkea muitakin nappeja siellä YouTubessa. Ai, moi moi!